Pitää vetoa. Vielä on 15 sekuntia aikaa jäljellä. Karsinhuutin ehtii. Vielä ratkotaan, mitallisen ratkotaan niitä väri. Ja nyt sinne reilusti hyvälle paikalle ja sieltä lähtee iso liike. Sen liikkeen nimi on Helix ja sen hän tekee pennin varmasti. Siitä lähtee Phoenix Monkey ja sekin siellä menee tuomarit. Sitten arpuvat, että oliko se ajan rajoissa vai ei, mutta isot aplodit. Finaalit on vedetty. Se oli Tuomas Kaukola. Ja voi sitä vielä kilpailun jälkeenkin käydä tekemässä niitä isoja liikkeitä. Voi herra jestas, kun ei ole edes päivän enää rajana. Avaruuspuku pitää hankkia Tornion ilmavuomille seuraava. Nyt on käyty freestyle-maailman Suomen mestaruuskilpailut mallia 2010. Miesten kolektia vielä finaalin tiimellyksen jälkeen selvitellään. Ei ole aivan varmaa, että kuka voittaa, kuka on toinen ja niin edespäin. Tulokset varmaan melko pian saadaan ja viimeistään ne varmistuvat siihen mennessä, kun palkintojen jako on tänään kello 22.00 tuolla Ryhmän retkeilykeskuksen ravintolatiloissa. Sitä ennen on sauna. Saunaan saa tulla kello 19.00 ja saunasta saa lähteä kello 21.00. Ja siellä on hyvä olla uimapuvut mukana, koska siellä ei ole erillisiä vuoroja perheille ja naisille ja miehille, vaan uimapuvut päälle sinne kaikki yhdessä saunamaan ja sen jälkeen sitten